Tervepä terve, se olisi sitten maaliskuu ja oikein mukava päivä vaihtaa tasavallan presidentti täällä eduskuntatalon edustalla. Kunniakomppania on harjoitellut jo askelmerkkejään keskiviikosta alkaen, vaikka sillä ei ole kuin yksi repliikki. Hyvää päivää, herra tasavallan presidentti. Me täältä Korkki-TV:stä toivotamme tietysti Alexander Stubbille, uudelle ylipäällikölle, onnea tähän tehtävään näin vanhemman korpraalin ominaisuudessa. No, tasavallan presidenttinä Alexander Stubb on Suomen 13, mutta Suomen hallitsijana Aleksanteri 4. Mutta ihminen ei ole tsaari, ja kenelle kellot soivat, kysyy jo Ernest Hemingway. Tuolla itänaapurissa Vladimir Putin piti perinteisen puheen maan duumalle ja sanoi siinä, että Suomen ja Ruotsin NATO-jäsenyyden vuoksi Venäjä vahvistaa asevoimiaan lännen suunnalla. No parhaiten ja helpoiten se kävisi tietenkin vetämällä joukot pois Ukrainasta, mutta ehkä Putin ei ihan tätä ajatellut tässä. Hän ei myöskään vaatimattomana miehenä tullut maininneeksi puheessaan, että kuka oikein tämän Suomen ja Ruotsin NATO-jäsenyyden on saanut aikaan. Ehkä hän uskoo voittavansa Venäjän niin sanotut vaalit muutenkin, tai sitten hän ei vain tietoisesti tiedosta lähettäneensä tällaista viestiä. Tässä kun on aika ajoin vaadittu juhannuksen palauttamista oikealle paikalleen, eli kesäkuun 24. päivään, niin tulee ihan ihmetelleeksi, että missä viipyy kansanliike karkauspäivän palauttamiseksi helmikuun 24. aika hiljaista on ollut sillä suunnalla, ja moni ei enää edes muista, että vuoteen 1998 saakka karkauspäivä oli nimenomaan 24. eikä 29, joka toki muuten lisättiin sitten karkausvuonna helmikuuhun. No ainakin kansallinen matinpäivätoimikunta vastustaa palautusta, koska se ei missään nimessä halua, että matinpäivä taas alkaa poukkoilla 24. ja 25. päivän välillä. Jääkiekkoilijoiden pelaajayhdistys uhkailee Jääkiekkoliittoa ja SM-liigaa oikeustoimilla, jos ei Jääkiekkoliigaa, SM-liigaa avata, siis niin, että se ei enää olisi suljettu liiga, kuten nykyisin. No, tuo pelaajayhdistys ei ehkä ole perinteisessä mielessä mikään ammattiliitto, mutta panee tämä silti kysymään, että eikä tässä playoffien kynnyksellä kuitenkin pieni poliittinen lakko voisi olla aavistuksen tehokkaampi kuin käräjille lähteminen. Life is life. Life is life.